iso asia, iso muutos, sote-palvelu piirti kunnanpohjasta ensimmäisenä. Tämä mun puheenvuoroni ei tavoitellutkaan kaikkien yksityiskohtien ja yksittäisten isojen seurausten läpikäyntiä, vaan mä lopetan siihen, että yksi muutos, jotta se on totta, se tarkoittaa sitä, että Varsinais-Suomessakin on sote-investointi. Kaksi. Eduskunnan perustuslakivaliokunta reilu puolitoista vuotta sitten linjasi. Ensinnäkin 19 pykälä kertoo sen, että palvelujen saatavuus ja saavutettavuus koko maassa on vaarassa tällä muutoksen tekemisellä kiire. Se linjasi myös, että palveluista vastuullinen toiminta pitää olla jotakin muuta kuin yksikään toiminta. Tänä päivänä oli vaihtoehto valtion yhtäkuntaa suuren itsehallintoalueen tai sitten kuntayhtymä, joka olisi jalostettu versio kuntayhtymästä. Nämä kolme vaihtoehtoista mahdollisuutta. Kuntapohjasta irti on tämän muutoksen toinen iso asia. Ja sitten kolmas kohta. Muutos tehdään alueella. Sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislain 4. pykälä on otsikoitu palvelujen saatavuus ja saavutettavuus. Suomeksi lähipalvelu. Lain tasolla ei tulla pääsemään yhtään pidemmälle, että puolestaan pilkkuun siirtämistä lukuun ottamatta kuin nyt lakiin kirjoittaa. Se tavan ihmisen ja aika monen muunkin on se, että mitä ne lähipalvelut jatkossa. Se ratkaistaan täällä kentällä, se ratkaistaan kussakin maakunnassa. Sen työn tekeminen on yksi keskeinen osa hankkeen monen muun teidän tekemistä ja arkea rakentaa tänne Varsinais-Suomeen palveluverkon palvelujärjestelmä, joka istuu tähän lainsäädäntöön. Muutos tehdään alueella. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos. Kiitos, että olette tulleet.